kolme käännekohtaa urallani. Ensimmäinen voisi olla se, että aloitin tosiaan soudun 13-vuotiaana soutukoulusta ja sain heti semmoisen kipinän siihen. Ja sitten junnuvuosin innostuin sit lisää, että jäi kaikki muut lajit sitten, että soutu tuli ykköseksi ja päätin mennä sitten opiskelemaan Yhdysvaltoihin ja soutamaan sinne Berkeley-yliopistoon. Ja se oli ehkä semmoinen, niin kuin, mikä lisäsi sitä, että tämä on niin kuin se mun juttu, että missä mä voisin olla hyvä. Ja sen jälkeen sitten vielä valmistuin, niin huomasin, että haluan vielä jatkaa kilpailemista Suomessa ja Suomen maajoukkueessa. Ja sitten töiden ja muun opiskelun ohella on jatkanut soutua ykkösenä. Omat vahvuudet on siinä, että mä oon kova harjoittelemaan, että mulla on aika hyvä semmoinen peruskunto, mutta myös sitten, että osais välin levätä ja rauhoittua, niin on yksi semmoinen heikkous. Lisäksi vahvuuksiin voisin kuvitella, että on aika semmoinen, niin kuin, tykkään kilpailla, että jos joku tulee tohon vierelle, niin mä oon niin kuin aina valmis kisaamaan, niin se on kans mun vahvuus. Ja sitten toisaalta heikkous voisi olla se, että on ehkä vähän liian herkkä tällaisille muutoksille, että aina sitten ehkä on liian jopa reflektiivinen, että miettii niin kuin, että mitä omassa kehossa tapahtuu ja onko se hyvä vai huono juttu, että semmoisesta yritän päästä eroon. Soudun lisäksi tärkeää on mun mielestä olla perheen kanssa ja sitten tavata ystäviä ja kahvitella ja olla vaan. Ja sitten sen lisäksi käyn töissä. Nyt se on mulle tärkeä haastaa myös itseään niin kuin töissä ja olen aina ollut päämäärätietoinen myös niin kuin uralla. Metsässä juoksu, että se niin kuin rauhoittaa mut ja olen niin kuin aina tykännyt liikkua luonnossa ja juosta ja koen sen, että se on niin kuin semmoinen mulle semmoinen niin kuin lauantai-illan viettotapa. Ulla Varvion kanssa Lucernin maailmankapis 2015, että se oli semmoinen niin kuin, jotenkin siitä tuli tosi hyvä fiilis, kun me oltiin perässä ja sitten me saavutettiin ja tuntuu, että ei ole rajoja, että oltaisiin vielä pystytty niin kuin menemään. Ja siinä oli semmoinen, niin kuin, meillä oli niin hyvä yhteishenki ja semmoinen voittamisen fiilis, että se oli hyvä kiso. En tiedä, että onko sellaista, mutta voisi olla sellainen lähellä täydellisyyttä, että on semmoisessa flow-tilassa, missä ei enää näe mitään. Ja on semmoinen euforinen tunne, että tavallaan kädet on airan jatkeena ja ei tunne enää semmoista niin kuin kipua, vaan menee eteenpäin.